tässä on Ville Pervo, joka tykkäsi miestä. Ae, ae, ae. Mikä portsari käsitti väärin? Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon? Joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän hiippari? Joka kouraisi tissistä Jussia, joka käsitti väärin? Joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Jonka sai päähän Jussi. Et loppu tää tyhmä laulu, tämä käy ottamaan minua päähän tämä laulu. Hetkinen, hanuristi! Hei, ei tässä nyt mitään järkeä. Siis